Tervetuloa Opiferus-podcastin pariin. Meidän mielestä jokainen kunta ansaitsee toimivan ja modernin taloushallintoratkaisun kokonaisjärjestelmän, joka on kehitetty juuri pienten ja keskisuurten kuntien tarpeisiin. Opiferus-taloushallintojärjestelmä yhdistää muun muassa ostolaskujen käsittelyn, kirjanpidon, pankkiyhteydet, investointien seurannan ja käyttöomaisuuden hallinnan yhdeksi selainpohjaiseksi kokonaisuudeksi. Tervetuloa kuuntelemaan. Meillä on tänään vieraana ihana ja upea Kalajoen kaupungin talousjohtaja Pirjo Männistö. Tervetuloa Opiferus-podcastiin. Kiitos. Mukava saada olla mukana. Aiheena meillä on kuntatalous ja erityisesti Opiferus taloushallintojärjestelmän pilotti, jossa Kalajoen kaupunki on myös mukana, mutta kerrotaan kuuntelijoille ensin hieman taustoja ja miten ollaan tähän hetkeen päästy. Tehdään alkuun ihan lyhyt esittely, kuka on Pirjo ja millaista on olla talousjohtajana Kalajoella. Kiitos, joo. Männistö Pirjo tosiaan ja 9 vuotta on Kalajoen kaupungin talousjohtajana ja jos sillä ajatellaan sitä, mitä siihen tehtävään kuuluu, niin oikeastaan kaikki tietysti talouteen liittyvä kirjanpito, raportointi, pääosa tai iso aikahan menee talousarvion määrärahojen tilinpäätöksen parissa, mutta kuuluu sitten tietysti rahoitussijoitukset ja tavallaan se kokonaisuuden hallinta, että mitä kaupunki investoi ja niihin liittyvät laskelmat myöskin. Meillä on mukava olla talousjohtajana. Meillä kuuluu vielä sitten hankintojen ohjaaminen ja vakuutustoiminta sitten mun työpöydälle, että aika paljon on tekemistä päivittäin kesken ja ehkä siellä tulevaisuuden to-do-listallakin, mutta mukavaa tekemistä ja meillä ehkä se suuri arvo on siinä, että mulla on täysin oma taloushallintotiimi täällä. Me ei ole tehty mitään ulkoistuksia, vaan omalla hyvällä tiimillä hoidetaan sitten meidän taloushallintopalvelut sekä meille kaupungille, konserniyhtiöille ja sitten muutamalle ulkopuoliselle taholle myöskin. Että meitä on semmoinen minun lisäksi kahdeksan taloushallinnon ammattilaista ja nyt esimerkiksi kevätkaudella tehtiin 10 tilinpäätöstä ja 2 konsernitilinpäätöstä, että ihan sillä lailla mittavaa tekemistä. Kyllä, siinä on hommaa jo. Softwarella ja Kalajoen kaupungilla on pitkä yhteistyöhistoria. Muistatko, milloin yhteistyö alkoi ja miten se on vuosien varrella kehittynyt? Joo, historia menee aikaa ennen minua, että yhteistyö on alkanut jo jonkun vuoden aikaisemmin ennen kuin minä olen tullut tänne 2016. Silloin Kalajoen kaupunki aloitti hoitaa Merijärven sosiaali- ja terveyspalvelut ja silloin Softwaven toimintolaskenta otettiin niihin hintojen laskemiseen avuksi. Mutta sitten, eli oli meillä tuolla perusturvapalveluissa käytössä ja sitten 2016 pääsin tutustumaan Softwaven tuotteisiin ja aika lailla siitä 2017 me otettiin käyttöön taloussuunnittelu koko kaupungilla. Eli sillä on tehty sitten meidän budjetointi ja talousraportointi siitä asti. Ja sitten kun huomattiin, että tuotteet on näppäriä käyttää ja toimivia meidän tarpeisiin, niin me otettiin sitten myöhemmin laajemmin käyttöön se toimintolaskenta ja sen lisäksi sitten tuo sähköinen talousdokumentti. Ja ehkä jos sillaista miettii, niin se talousdokumentti on jo aika niin kuin pitkälle viety sähköinen työkalu, osin tuo automatiikkaa jo mukaan ja sillä me tehdään talousarvio ja tilinpäätös. Siinä ehkä voisi todeta, että se oli meillä aika semmoinen isokin kehitysloikka, että ennen sitä tehtiin paljon copy-paste-työnä tilinpäätöstä ja talousarviota ja ehkä niin kuin minunkin osalta muisto sieltä varmaan sieltä vuodelta 2017 oli, että osa lähetti jopa tekstejä PDF-muodossa ja sehän oli vähän sellainen talousjohtajan painajainen, että kiva, mä rupean tämän uudestaan kirjoittaa sinne, että nyt kaikki tekee sinne järjestelmään ja saadaan niin sillä lailla tekstit kootusti kasaan ja sitten meillä on myös siellä talousdokumentissa osin automatisoituja mittaristoja ja tunnuslukuja. Eli hyvin sähköinen prosessi nykyään. Mä tuossa mainitsinkin jo tuosta Opiferus taloushallintopilotista, mutta mennään siihen
Hetken päästä jutellaan ensin hieman tästä kuntakentän nykytilasta Joo. ja siitä, mikä on viime aikoina puhututtanut. Paljon on keskusteltu valtionosuusuudistuksista ja in-house-toimintaan liittyvistä asioista. Ja nyt kun eletään tätä kuntavaalikevättä, on varmasti kaikki pienetkin kunnan sisäiset kysymykset noussut siihen sun pöydälle. Minkälainen pöhinä siellä Kalajoella on tällä hetkellä? Kiitos. Meillä on sillai, sanotaanko näin, että koko luokassa ja ehkä niin kuin keskimääräistä kuntaakin parempi tilanne, että meillä on hyvin, hyvin vahva talouden tilanne yhä edelleen, vaikkakin tuo sote-uudistus meiltä 2 miljoonaa taloutta niin kuin heikensi, mutta että hyvin semmoinen positiivinen vire ja hyvä pöhinä kaiken kaikkiaan tällä hetkellä. Toki paljon puhututtaa se, että niin kuin nähtiin kuntien tilinpäätösarvioissa 24 vuodelta ja nyt tietysti paljon tilinpäätöksiä on jo valmistunutkin, että kuntatalous heikkenee kaiken kaikkiaan. Ja valtionosuusuudistus on esimerkiksi meidän tyyppiselle kunnalle vähän sillä lailla uhkakin, että jos ajatellaan, että se sote-uudistus vei meiltä jo 2 miljoonaa ja sote-uudistuksen jälkeen valtionosuudet on ollut vähän sillä lailla erikoisesti määräytyvät eri kuntien välille, niin nyt sitten siellä valtionosuusuudistuksessa on myös aika semmoisia jänniä piirteitä, jotka pahimmillaan meilläkin taloutta heikentää sen toisen 2 miljoonaa. Että kyllä nämä asiat sillä lailla päättäjiä keskusteluttaa ja toki nyt kuntavaalien alla niin paljon luottamushenkilötkin kyselee yksittäisiä asioita ja ovat sillä lailla kiinnostuneita ja toki myös kuntalaiset, että tekevät tärkeää valintaa kuntademokratiaa eteen hetken päästä, niin ovat kiinnostuneita, että miten omalla kunnalla menee. Kyllä, näin se varmasti on. No, jos mietitään tätä päivää, että mitä kunnan talouden johtaminen vaatii tänä päivänä? Kyllä mä sanoisin, että ehkä se isoin juttu on se, että meillä on niin järjestelmät, jotka pystyy tuottamaan ajantasasta oikeaa tietoa. Tiedolla johtaminenhan on korostunut jo pitkään. Kunnat tekevät sitä hyvin, hyvin eri tavalla. Meilläkin on ollut tiedolla johtamisen hanketta ja paljon pystytty niin päätöksenteon tueksi tietoa kehittämään ja erityisesti näiden mittaristojen ja tilastoinnin kautta tuomaan sitä asiaa, että kyllä se on toimintaympäristöön seuranta ja siihen niin oikea-aikaisten päätösten tekeminen ja talouttahan ei johdeta yksin, että kyllä se meilläkin perustuu pitkälti siihen, että on hyvä porukka tekemässä, koko henkilöstö on sitoutunut ja myös, että päätöksentekijät on sillä lailla ajaa hermoilla ja uskaltaa tehdä päätöksiä, että vähän tuohon äskeiseenkin viitaten, niin nythän Kuntaliitto on esimerkiksi tehnyt aika isonkin ennustuksen siitä, että miten kuntien palveluverkot muuttuu, kun väestön kehitys on maltillistunut, syntyvyys on tosi alhainen koko valtakunnassa ja meillä oikeastaan siinä ollaan otettu sillä lailla etunojaa, että meillä on perusopetuksen ja varhaiskasvatuksen verkko saatettu siihen kuntoon, että se vastaa niitä nykyhetken ja tulevan hetken tarpeita, että meillä ei ole semmoista mittavaa saneeraustyötä sen osaltakaan tehtävissä, mikä ehkä muilla kunnilla sitten on vielä edessä. Että ennakointia ja tiedolla johtamista ehkä lyhyesti voisi vastata. No se on hyvä, että on vastattu näihin tuleviin haasteisiin sitten. Kyllä. No jos hetki puhutaan kuntakentän tulevaisuudesta, niin miten sä näet kun kuntien taloushallinnon ja talouden johtamisen kehittyvän tulevaisuudessa? Siellä on tämmöisiä nousevia teemoja kuin tekoäly. Paljon on puhuttu tekoälystä ja miten sitä niin kuin voidaan hyödyntää kuntakentällä, robotiikasta, automaatiosta. Et miten sä niin kuin uskot, että ne muuttaa niitä kuntatalouden prosesseja esimerkiksi? Hyvä kysymys. Mekin ollaan jonkun verran
pohdittu ihan jo siitäkin näkökulmasta, että kuntakentältähän eläköityy valtavasti tulevina vuosina ja ehkä uusien osaajien löytämisessä ja saamisessakin on tällä hetkellä jonkin verran haasteita tai ehkä siinä, että moni ajattelee, että pitää löytää se valmis osaaja eikä niinkään kasvamaan siihen tehtävään. Mutta että toki kun se talous on heikkenevä, niin on löydettävä niitä automaatio- ja robotiikan keinoja, millä sitä henkilötyötä voidaan vähentää. Että kyllä varmasti on näin, että talouden henkilöstö tulee olemaan talouden asiantuntijoita, moni osaajia näkevät koko prosessit, pystyvät hallitteen koko prosessit ja heitä on varmasti ehkä sillä tavalla vähemmän, että automaatio, robotiikka ja tekoäly pystyy meidänkin alalla kyllä korvaamaan sitä ihmistyötä ja ehkä sillä lailla me on yritetty ottaa jo vähän etunojaa, että tiettyihin kokonaisuuksiin ja prosesseihin ollaan jo mietitty, että missä sitä robotiikkaa voidaan hyödyntää. Että esimerkiksi jos tiettyjä viitteitä tai muita haetaan joka aamu, että onko se tarpeen sitten enää meidän ihmisen tehdä vai pystyykö sen jo sitten robotti tekemään. Ja nämä varmasti tulee kyllä kasvamaan. Ehkä se työ painottuu siihen asiantuntijatyöhön, analyysiin ja ennustamiseen. Että se ennustaminen on varmasti mikä sitten nousee siinä ihmistyössä rooliin, kun automaatio ja robotiikka hoitaa sitten sitä perustyötä yhä enemmän. Mutta ei meidän toivottavasti ihan kaikkia korvata kuitenkaan. Ei varmaan, kyllä siellä tarvii ihan ihmisiäkin ohjaamaan asioita ja tekemään suunnitelmia. Miten sä tai voisitko sä antaa jonkun esimerkin esimerkiksi sieltä omasta työstä, että millä tavalla tämmöinen tekoäly auttaa sua omassa työssä tai jonkunlainen automaatio? Jos mietitään näitä OpiFerrous-ratkaisuja, mitä teillä on jo käytössä. No meillähän on esimerkiksi siellä talousdokumentissa on tekoäly mukana ja sitä voidaan hyödyntää siinä, että kun raportoidaan vuosittaisia tekemisiä, strategisia painopisteitä ja sieltä tekoäly antaa oman näkemyksensä, jota me sitten vielä toki analysoidaan ja tarvittaessa muutetaan, mutta se on ainakin nyt yksi semmoinen osa-alue ja sitten toinen on tietenkin ihan tuo niin kuin ennustaminen, että on luotu valmiita ennustemalleja, miten katsotaan, että miten meidän määrärahat riittää, miten meidän tuloarviot toteutuu ja siinä tuo OpiFerrous-taloussuunnittelu on meillä isossa roolissa ja meidän ihan niin kuin kuukausiraportoinnissa hyödynnetään näitä ennusteita sillä tavalla, että sitten asiantuntijat siellä omassa palvelussaan, palvelunjohtajat pystyy hyödyntämään ja sitä kautta katsomaan, että miten määrärahat riittää nyt sitten vuoden aikana sovittuun ja suunniteltuun toimintaan. Että nämä nyt ainakin kaksi tämmöistä esimerkkiä. Joo, nuo oli tosi hyviä esimerkkejä. Jos vähän hypätään vielä tähän in-house-asiaan. Tällä hetkellä se suunniteltu in-house-lainsäädännön uudistus voi tarkoittaa mahdollisesti nyt mittavia järjestelmiä ja palveluiden kilpailutustyötä kunnissa. Ja meillähän Softwavella on tavoitteena tarjota pienille ja keskisuurille kunnille tämä taloushallinnon järjestelmä alle sen nykyisen kilpailutusrajan. Mitä ajatuksia tämä sinussa herättää? Se on aika mahtava ajatus kyllä kokonaisuutena, että mä oon tehnyt pitkään julkisia hankintoja ennen Kalajoelle ja kilpailuttamisessa on puolensa, mutta se on äärimmäisen vaikeaa ja erityisesti niitä hetkissä, kun sitä tehdään oman toimen ohella, että sulla ei ole kuitenkaan siihen riittävästi aikaa käytettävissä ja ei välttämättä koko sitä hankintapuoleen substanssiosaamista, niin ilman muuta on mukava uutinen, jos järjestelmähankinnoissa olisi tilanne, että järjestelmän pystyy sitten ikään kuin suorahankintana hankintalain kynnysarvo alittavana tehdään. Meillähän perinteisesti nämä kuntien järjestelmät on myös aika kalliita. Että siinäkin mielessä tuo uutinenhan on varsin tervetullut uutinen. Tuo in-house-lainsäädännön muuttuminen
tai mahdollinen muuttuminen on varmasti iso kysymys, erityisesti sellaisille toimijoille, joilla on näitä yhteisiä talous- ja henkilöstöhallinnon yhtiöitä tai ICT-yhtiöitä. Meillä se tietenkin niin kuin taloushallinnon näkökulmasta ei tarkoita muutosta, mutta kyllä mekin ollaan tämmöisessä alueellisessa ICT-in-house-yhtiössä, joka on tarjonnut meille niin kuin yhteistyöalustaa ja enemmän palveluita kuin mitä se, että me oltaisiin ne kilpailutettu jostakin muualta, että se on enemmän semmoista yhteistä tekemistä. Asiakas tunnetaan tosi hyvin ja tarpeisiin vastataan todella kattavasti, että on hankala tilanne kyllä, jos se lainsäädäntö muuttuu, erityisesti niin kuin pienten kuntien osalta. Joo, no sä mainitsitkin tuossa vähän asiasta, että Kalajoella ei ole ulkoistettua taloushallintoa tällä hetkellä, mutta mitä sä näet, mitä hyötyjä ja haittoja siitä on? Ei sitä haittoja ole, mutta toki jos riskejä mietitään, niin niitä ehkä voi realisoitua toisella tavalla, mutta että hyötyjä ilman muuta se, että mulla on ne osaajat siinä vieressä ja mä saan vastaukset heti ja ei ole minkäänlaisia viivettä ja pystytään kehittämään sitä asiantuntemusta just niihin meidän tarpeisiin ja se on kaikki omissa käsissä. Että kyllä mä oon joskus sillä vitsinä sanonutkin, että jos meillä tehdään ulkoistuspäätös, niin Pirjo lähtee kyllä samalla, että se on tosi iso arvo, että ne osaajat on siinä vieressä ja me yhdessä tehdään. Ja silloin me myös ollaan analysoitu ja käyty se kokonaisuus läpi. Se on aivan eri tilanne kuin mitä, että numerot tulee jostakin annettuna ja sitten niitä lähdetään työstämään eteenpäin. Toki se tarvii myös sen, että siellä on luotettava järjestelmä ja toimiva kumppani myös siellä järjestelmäpuolella sitten taustalla. Ehkä sitten, jos sitä miettii, että onko siinä riskejä, niin kyllähän jokaisen talousjohtajan painajainen on tietyllä tapaa se, että tilinpäätösaikaan tulee esimerkiksi pitkä poissaolo pääkirjanpitäjän osalta ja se on sinällään semmoinen riski, mikä voi tapahtua, mutta sitten meillä on esimerkiksi tällä hetkellä hyvin vahvaa osaamista ja useampi kuntakirjanpitäjä taitoinen ja konsernitilinpäätöstaitoinen, että ne täytyy vain sitten järjestää tai tehdä kuntien välisenä yhteistyönä sitten jonkunlainen varajärjestely semmoisiin hetkiin. Mutta en mä mitään muuta haittaa kyllä näe, että tämä on mulle ihan todella iso periaatteellinen asia ja paljon on kuullut toki toisenlaisia ratkaisuja ja myös kadehdintaa siitä, että meillä on oma henkilöstö ja oma palvelu. Joo. Pääasia on se, että se toimii sille omalle porukalle kaikista parhaiten. Kyllä. No puhutaanko seuraavaksi tästä OpiFerus taloushallintopilotista, jossa te myös olette mukana. Kyllä. Ja no sen verran mä voisin meidän kuuntelijoille kertoa tähän alkuun, että pilotti, josta nyt puhutaan, on Softwaven tämä uusin kehityksessä oleva kuntien tarpeisiin suunniteltu taloushallinnon moderni, integroitu, selainpohjainen taloushallintoratkaisu, joka on hyvin kuvainnollisesti nimeltänsä OpiFerus taloushallinto. Ja te olette nyt siinä pilotissa mukana. Ja miksi Kalajoki halusi tähän pilottiin mukaan? Se oli meille aika helppo päätös lähteä mukaan. Meillä on, ehkä jos pikkusen mennään taaksepäin, niin meillä on sillä aika mukava maine siitä, että me ollaan niin meidän koko luokassa oltu monessa suhteessa edelläkävijä ja aika semmoinen rohkeakin ensiaskeleen ottaja. Ja ei ole pelätty ikinä sitä kehittämistä eikä kehittymistä toisaalta myöskään. Ja sitten meillä on hirveän hyvät kokemukset nyt OpiFerus tuoteperheestä ja Softwaven kanssa yhteistyöstä. Niin sitten kun avautui se mahdollisuus siihen, että lähettäisikö luotettavan ja ketterän kumppanin kanssa kehittää uutta järjestelmää, joka olisi nykyaikainen, moderni, selainpohjainen, niin kyllä vastaus aika nopeasti oli, että joo, kyllä me lähdetään mukaan. Ja toisaalta mä näen sen myös niin kuin henkilöstölle semmoisena kehityskohteena ja paikkana, että toisaalta kun on se oma taloushallinto, niin pitäähän meidänkin pysyä vireenä ja saada uusia haasteita ja päästä luomaan uutta ja kehittyä, niin se on meillä myös sillä lailla yksi mahdollisuus myös siinä. No oliko teillä jotain
muita vaihtoehtoja tähän järjestelmän ratkaisuksi ja mitkä asiat vaikutti siihen, niin kun, jos siellä oli muita vaihtoehtoja? Mm. No sanotaan näin, että mun arvio on, miten sen nyt sillain muotoilisi, mutta ehkä jotenkin niin näen sen kuntakentän järjestelmä tarjoaman aika suppeana ja olen toki jonkun verran seurannutkin, että minkälaisia ratkaisuja muut kunnat on tehnyt ja siellä ehkä semmoinen kolme muuta vaihtoehtojärjestelmää pyörii, joista meillä tietysti yksi järjestelmä on jo olemassa ja ehkä niinkö kaikella rakkaudella näitä järjestelmiä kohtaan, mutta että jostain syystä ne kuntakentän järjestelmät on jäänyt pikkusen ehkä jälkeen. Ja ne ei pysty palvelemaan, niin kuin, tai me ajatellaan ainakin niin, että eivät meitä pysty palvelemaan tehokkaimmalla tavalla ja ovat ehkä sitä käyttöliittymältä vähän vanha-aikaisia ja kankeita. Ja se vaihtoehto olisi ollut ehkä siirtyä niin kuin johonkin näistä tarjolla olevista järjestelmistä tai sitten lähteä tähän uuden kehittämiseen. Ja päätettiin siinä sitten olla rohkeita ja tarttua siihen, että jos siitä tulisi uudenaikainen käyttöliittymä ja selainpohjainen. Toki meillä päätöstä helpotti se, että meillä on ollut käytössä Softwaveltä nyt jo Opiferus ERPpi, eli tämä yksityisille tai yksityisen puolen, yhtiöpuolen taloushallintojärjestelmä ja siitä meidän pääkirjanpitäjällä on todella hyvät kokemukset, että se on moderni, siinä on helppo liikkua, kaikki ominaisuudet on siinä samassa paketissa ja se on niin kuin käyttöliittymältä ihan erityyppinen kuin mitä meidän niin kuin tämä kuntapuolen kokemus, niin se oli tietysti yksi tekijä, joka helpotti ratkaisua. Mutta. Kyllä. No, eli teillä oli tämä niin kuin ERPpi käytössä, ja mutta missä vaiheessa, nyt kun siellä on tehty jonkinlaisia määrityksiä ja käyty vähän asioita läpi, niin missä vaiheessa pilotti on tällä hetkellä? Joo, pilottihan on sinällään eri asia tietenkin kuin mitä se yksityisen puolen ERPpi, että kuntakentän dimensiot ja alvit ja muut on totta kai laajempia ja käyttöomaisuuskirjanpito, että sinällään ei voi näitä kahta verrata, että valtava muutos ja kehitystyö on tapahtumassa. Pilotti on nyt siinä vaiheessa, että me ollaan tosi hyvin oltu ja saatu olla mukana siinä, että mitä sen järjestelmän pitää pystyä tekemään jatkossa ja mitä on ne kuntapuolen erityisvaateet. Siinä meitä on huomioitu ja kuultu hyvin ja seuraavaksi tuossa kesälomien jälkeen ruvetaan testaamaan. Että pilotti on sillä lailla jo aika pitkällä, että ruvetaan sitten kokeilemaan, että miten se sillä meidän aineistolla se uusi järjestelmä pyörii ja löytyykö sieltä sitten jotakin asioita, mitä mahdollisesti täytyy vielä täsmentää ja parantaa, mutta ollaan sinällään aikataulussa ja toisaalta se, että siinä on ollut tämmöinen kehitystyöryhmä, niin se on ollut tosi hyvä, koska siellä on monessa tilanteessa joko sieltä Softwaveltä tai sitten joku muu siitä kehitysryhmäjäsenistä kysynyt, että miksi te teette noin. Ja mekin on jouduttu miettimään, että no vastaus ei voi olla, että no siksi kun on aina tehty niin kuin se yleensä kuitenkin on, että se on haastanut meitä miettiä niitä meidänkin prosesseja ja haastaa edelleen, että tehdäänkö me nyt ihan järkevämmällä tavalla vai tehdäänkö me vaan totutulla tavalla. Joo, se on varmasti hyvä, että siellä on saanut vähän sparrausta muilta pilottikunnilta. Mitä sä luulet, että miten tämä Opiferus taloushallinto tulee niin kuin muuttamaan Kalajoen taloushallinnon toimintaa? Ja sitten kun mietit, tuossa sanoitkin siitä ERPistä, mutta teillä on myös varmasti kaikkia muita niin kuin järjestelmiä ollut käytössä, että vähentääkö tämä nyt niitä muita järjestelmiä, siirrytäänkö pelkästään tähän taloushallintoon ja mitä tarvitaan vielä lisäksi? Joo, no lähtökohtaisesti se pääkirjanpitojärjestelmä on sitten jatkossa tämä ERPpi, mikä tämä kehitystyö tuloksena syntyy ja ei ole sitten tämmöisiä rinnakkaisia taloushallintojärjestelmiä niin kuin nyt on useampi, että on oma kunnalle ja oma sitten kuntaomisteisille yhtiöille.
Ja se on tietenkin yksi arvo siinä. No muuten mä ajattelen, että kyllä se täytyy nopeuttaa ja tehostaa tekemistä, koska meillä on hyvät kokemukset jo siitä yksityisen puolen ERPistä, jolla on pystytty tuottamaan taloushallintopalvelut nopeammin ja tehokkaammin, että ilman muuta kun se on kaikki siinä yhdessä järjestelmässä, niin se on sitten helpompi ja totta kai myös sen henkilöstöresurssin käytön ja sijaisuuksien ja mahdollisten äkkitilanteiden varalta myöskin sitten meille parempi ja tehokkaampi. No, mitä sä näkisit, että mitkä nämä niin kuin uudet ominaisuudet, minkälaisia hyötyjä ne niin kuin tuo? Onko jotain semmoista, mitä erityisesti ootat sieltä? No ehkä sitä toimintamallien kehittymistä ja kun me ollaan saatu olla siinä niin itse mukana ja alusta asti kertomassa, että miten me tehdään, niin ehkä jotenkin sitä sujuvuutta ja mahdollisten, kun aina tietysti on järjestelmä mikä hyvänsä, niin saattaa joku kompastuskivikin tulla, niin ajattelen, että niitä ainakin syntyisi vähemmän. Ja kyllä tietysti se odotusarvo siihen robotiikkaan, tekoälyyn, automaatioon on aika suuri. Ja sitten myös siihen, että kun kuntien täytyy tuo valtiokonttorin Aura-raportointi hoitaa, että myös siihen saataisiin semmoinen malli, että se järjestelmä on tuottanut sen tiedon ja se on oikein ja luotettava ja raportointi lähtee automaattisesti, niin kuin se valtiokonttori sieltä kovasti näin on sen meille kertonut, mutta se ei valitettavasti ihan totuutta tällä hetkellä ole, niin ehkä siihen myös, että meillä on luotettava järjestelmä, meillä on päätöksenteon tuessa oikeat riittävät luotettavat tiedot ja myös sitten tietenkin, kun mä puhun paljon kumppanuudesta, mikä meillä nyt on Softwaven kanssa, niin myös se, että jos sitten tulee joku kompastuskivi, niin me ei lähetetä tikettiä ja odoteta 3 viikkoa ja sen jälkeen kerrotaan, että se siirtyy tuotantoon ja hintalappu on tämä, vaan ratkaisut tulee sitten hyvinkin reaaliaikaisesti ja ketterästi ja päästään asioissa eteenpäin. Että eihän me varmasti olisi tähän lähdetty, jos me ei uskottaisi, että meillä asiat nopeutuu, paranee ja muuttuu niin vähemmän virheitä sisältäväksi ja automaatioaste nousee. Kyllä. No tuo taloushallinnon ennustaminen on tärkeä osa kunnan talousjohtamista. Niin miten sä näet, että miten tämä uusi järjestelmä, kokonaisjärjestelmä auttaa siinä ennustamisessa ja tiedolla johtamisessa? Ennustaminenhan on aina vaikeaa ja aina pitäisi olla se kristallipallo ja sitä ei. Että eikä tämä vieläkään tuo sitä kristallipalloa mukaan. Ei se tuo, että ihan ei varmaan siihen löydy sitä ratkaisua tästäkään järjestelmästä, mutta että ilman muuta se luotettava tieto ja siihen riittävällä menettelyllä tehdyt ennusteet ja että siellä on variaatioita ja myös, että me pystytään itse muuttamaan niitä ennusteita ja että järjestelmä tukee siinä, että se on niin asiakasystävällinen ja me pystytään, koska mehän se itse tietää, ei se järjestelmä sitä tiedä, että mitä tapahtuu seuraavaksi. Että se on mahdollistava, mutta että siinä on niin asiakkaalla itse mahdollista tehdä riittäviä ennustemalleja ja kuvioita ja hyödyntää niitä sitten. Ja myöskin se, että sinne saadaan niin kuin eri skenaariot mukaan, niin sehän auttaa kovasti. Tiedolla johtaminen on kysymys, jota me on tuossa kovasti koitettu ratkoa, koska se ei ole pelkästään taloushallintojärjestelmän kysymys, vaan kunnillahan jää totta kai niitä rinnakkaisia järjestelmiä, esimerkiksi kiinteistöihin, varhaiskasvatukseen, koulupuolen järjestelmät. Niitähän on kunnilla satoja järjestelmiä, joista ne tiedot pitäisi sitten saada yhdistettyä tähän talousdataan. Mutta että se kun onnistuu, niin tällä uudella ERPillä hyödyntäen myös muita
tuoteperheen tuotteita, niin pystytään laskemaan kyllä entistä paremmin esimerkiksi lapsikohtaisia kustannuksia, ruokakustannuksia ja tämän tyyppisiä. Se on ilman muuta sitä, mitä tulevaisuudessa täytyy enemmän tehdä. Pystyä benchmarkkaa vertailemaan kuntien välillä, katsoa, että ollaanko me tehokkaita. Myöskin miettiin tietenkin sitä, että onko meidän järkevä tuottaa ne asiat itse vai onko sitten jotakin järkevämpi hankkia sieltä markkinoilta. Kyllä. Ettei ihan kristallipalloa, mutta se paras mahdollinen ratkaisu sitten siihen heti sen. Näin se varmasti on, että kyllä sitä Kyllä. kristallipalloa toivottaisiin monessa kohtaa, mutta paljonhan se on sitä kassavirran ennustamista ja sitä, että sitten kun on kaikki siellä yhdessä järjestelmässä, niin sehän jo helpottuu valtavasti ja pystytään niin määrittämään, milloin valtionosuudet tulee ja että on tulovirta ennustaminen ja menovirta ennustaminen, niin sillä päästään jo hyvin pitkälle ilman sitä kristallipalloa. Kyllä. No sä tuossa mainitsit vähän siitä raportoinnista. Tämmöinen, joka ei näistä raportoinneista itse niin hirveästi tiedä, niin oliko tämä niin kun puhun noista raportoinnista, niin tämä kutiraportointi myös liittyy tähän, mistä äsken sanoit. Niin se on nähtävästi hyvin tämmöinen oleellinen asia. Kyllä joo, kun se on lakisääteinen pakko. Kyllä. Että kuntien täytyy toiminnat palveluluokittain sektoreittain raportoida valtiokonttorille ja tosiaan se on tämmöinen XBRL-muotoinen automaatioraportointi, joka ei olekaan ihan niin automaattinen. Ainakaan meillä ollut tällä hetkellä on myös tosi paljon vaatinut kustannuksia ja ehkä jopa vielä nykyhetkelläkin monesti vaatii konsultaatiota siihen, että se raportointi saadaan toteutettua, niin ilman muuta sen kehittyminen automaattiseksi ja siten, että meidän ei tarvitse siinä muuta kuin se nappia painaa niin kuin se on tavoiteltukin tehtävän, niin se olisi se yksi kehityksen kulmakivi kyllä. Ja sitä siinä on tietenkin se, että joka kunta raportoi sen omillaan, mutta sitä tietoahan me käytetään sieltä tutkikuntia.fi kautta vertailutietona ja toki valtionosuuksiinkin ne tiedot siellä vaikuttaa, että se on tärkeä data ja senkin luotettavuus on kyllä sillä lailla tärkeä asia. Mutta sittenhän me tehdään toki paljon muuta raportointia, jonka lähteenähän aina on se taloushallinnon tieto ja käytännössä kuukausiraportti, kvartaaliraportti, välitilinpäätös ja tilinpäätös on ne meidän sitten niin meidän omille päätöksentekijöille ja henkilöstölle tapahtuvat raportoinnit. Kyllä. No hypätäänkö vähän tulevaisuuden näkymiin? Joo. Eletään vuotta 2026, kun pilotti tulee päätökseen. Miltä Kalajoen taloushallinto näyttää silloin? Mikä on se kuva? Joo, no siinä kohtaa meidän täytyy toki tehdä ratkaisu siitä tuotantokäyttöön siirtymisestä, että silloin kun pilotti päättyy, niin me ollaan testaukset tehty ja katsottu järjestelmä läpi ja sitten sovitellaan se ajankohta, että milloin siirrytään varsinaiseen tuotantokäyttöön. Ja me taloushallintoihmisethän monesti ajatellaan, että se on se vuoden alku. Se on tietyllä tavalla helppo ajankohta, että kyllä se varmaan on sitten 27 vuoden alku, kun me otetaan koko konsernitasoisesti sitten tämä uusi ERPpi käyttöön ja tehdään tilinpäätös vielä 26 vuodelta ikään kuin vanhalla menettelyllä, mutta sitten tammikuun kirjanpito, reskontrat, maksuliikenteet, kaikki aletaan hoitaa sitten tällä uudella ERPillä. Kyllä. Tässä on vielä mukavasti aikaa, on kuitenkin 1,5 vuotta ja toki käyttöönotot aina vaatii omaa aikaansa, mutta meillä on jo tosi paljon kokemusta siitä perheen tai tuoteperheen muusta toiminnallisuuksista ja siellä on jo liittymät sitten valmiina heillä sisällä, niin mulla on aika luottavainen mieli, että kaikki jatkaa hyvin toimintaa tammikuussa 2027, jos ei sitten päädytä jo aikaisempaan ratkaisuun, mutta se on ehkä se semmoinen taloushallinnon inhimillinen ajankohta. Kyllä. No
tulevaisuudessa teillä on tavoitteena, että puhuit enemmän siitä niin kuin asiantuntijatyöhön keskittymisestä. Kirjanpitäjät voi keskittyä siihen niin kuin kehityspuoleen, kehitystyöhön ja eikä vaan siihen niin kuin manuaaliseen rutiinityön tekemiseen. Niin miten sä näet, että kun pilotti päättyy, otetaan opiferustaloushallinto käyttöön, niin tuoko se heti niitä semmoisia etuja sinne? No arvio siitä, että onko se heti, niin on ehkä hurja. Nappia Hurja, kun- painamalla. Niin, kun ainahan se, kun otetaan uusi järjestelmä käyttöön, niin kyllä olisi itsepetosta sanoa, etteikö siinä ehkä mitään niin kuin kommervenkkiä tulisi, että ehkä nyt ihan heti ei lähdetä kenenkään roolia muuttamaan ja työnkuvia veivaamaan, että mennään sillä lailla maltillisesti, mutta että varmasti sen ensimmäisen puolen vuoden aikana täytyy nähdä, että mitä muutosta se uusi järjestelmä ja siellä tehtävä työ sitten sallii. Se on varmasti näin, että tämmöiset niin sanotut kontrollerit ja kirjanpitäjät, pääkirjanpitäjät, niin ne nivoutuu yhteen tietyllä tavalla ja tulee taloushallinnon asiantuntijoita, jotka tekevät enemmän sitä palvelujen tehokkuusarviointia, tuottavuusarviointia, erilaisia laskentoja. Eli kun automatisoidaan sitä kirjanpitoprosessia, niin sieltä pystyy niin kuin sitä työpanosta sitten näihin asiantuntijatehtäviin käyttämään, että se on tässä se yksi tavoite, että varmasti sitten 27 vuoden aikana nähdään hyvin, että miten asia lähtee kehittymään ja esimerkiksi ihan tämmöiset poistolaskennat, tulevaisuuden poistoennusteet, kun on investointisuunnittelu kohdallaan ja siihenkin hyvä työkalu, niin tämän tyyppisiin asioihin, että meillä sitten se talouden ennustaminen taas sinne pitemmälle tulevaisuuteen ja seuraaviin talousarvioihin on sitten yhä paremmalla tasolla ja nämä on niitä, mitä odotan kovasti, että nyt sitten meidän taloushallinnon asiantuntijat ehtii tulevaisuudessa enemmän tehdä. Joo, kyllä. Hyvä. No, mikä on tärkein oppi, jonka olet tähän mennessä pilotista saanut? Hyvä kysymys. No, ehkä mä lähtisin sillai terveellä itsetunnolla arvioimaan sillä lailla, että ehkä se, että ei se meidän tapa ole ainut oikea tapa tehdä, että ehkä se, että meitä on hoksautettu miettimään, että miksi te teette noin, kun sen asian voisi tehdä näinkin. Toisaalta myös sitten tietenkin sen, että ollaan huomattu ja havaittu, että kuntakenttä on niin moninainen, että niitä järjestelmiä on tosi paljon ja rajapintoja ja integraatioita tarvitaan mittava määrä, että ei sillä lailla päästä semmoiseen ihan yhden järjestelmän malliin varmasti ehkä koskaan, mutta ehkä tuo toimintatapojen prosessien arviointi on ollut tähän mennessä se oppi. Ja samalla ehkä siihen liittyy se, että on ollut kiva huomata, että asia, joka meistä saattaa tuntua, niin kuin, että no, tämä on tosi vaikea, tämä on tosi spesiaali kuntapuolella, niin ei se sitten sieltä järjestelmäkehittäjän puolelta välttämättä olekaan kovinkaan erikoinen, vaan he sanoo, että eihän tuokko tehdä ja sitten se tehdään. Tämmöiset ehkä sanoisin oppeina. Joo. No, viimeisiä kysymyksiä viedään. Mitä neuvoja antaisit muille kunnille, jotka harkitsevat uuden taloushallinnon järjestelmän käyttöönottoa? Olisiko jotain vinkkiviitosia? Varmasti ne kokemukset sieltä kentältä muilta on ne, mitä kannattaa kuulla, että kannattaa tarttua puhelimeen ja rimpauttaa ja soittaa, että me esimerkiksi on tosi mielellään näytetty niitä meidän järjestelmiä, meidän tapaa toimia. Tokihan sitten kaikki palveluntarjoajatkin mielellään varmasti myös esittelee, mutta itse jotenkin ehkä enemmän uskon siihen, että se saadaan niin kuin kollegalta se vertaistuki, että se on
se on arvokasta. Mutta muuten vaan rohkeasti kokeilemaan uutta meidän tavoin. Ja tietenkin meillä on tosiaan, mä pidän tosi isona etuna sitä, että ne osaajat on siinä lähellä ja on mahdollista kuulla heidän näkemyksiä ja mielipiteitä ja he ovat myös rohkeasti lähteneet uusiin asioihin mukaan. Niin. Kyllä. Vierivä kivi ei sammaloidu, ehkä se on se vinkki. Näinhän se on, mutta saako näillä saatesanoilla sitten sinun olla yhteydessä ja teiltä varmaan saa sitten jonkunlaista vinkkiä ja ohjeistusta ja varmaan voitte yhdessäkin katsoa sitten muiden kuntien kanssa, että olisiko se mahdollisesti heille hyvä ratkaisu, taloushallinto tai sitten muut opiferusperheen ratkaisut. Kyllä ilman muuta ja jonkun verran toki ollaan saatukin jo tehdä kuntien tai eri kuntien ja tässä nyt alueella erityisesti yhteistyötä ja siinä tiedolla johtamisessa olikin semmoinen yhteishanke ja senkin jälkeen sitten kuntien kanssa jatkettu osia yhteistyötä, että eipä näitä oikein niin kuin yksin tarvitse onneksi keksiä, että ilman muuta vuorovaikutteisesti, että me myös hyödynnetään mielellään muiden osaamista. Hyvä. Kiitos Pirjo tosi paljon tästä haastattelusta. Ja samoista asioista keskustellaan sitten syksyn kuntamarkkinoilla, eikö? Näin, joo, 2 päivää siellä sitten mukana. Kiva päästä sinnekin mukaan. Ja siellähän on kuntaväkeä kunnolla koolla, niin tulkaapa sielläkin jutulle sitten. Näin tehdään. Jes, kiitoksia.